paljon mun päälle. Mamman poika! Mamman poika! Mä annan teille pojat! Poitsulit! Poitsulit! Poitsulit, mamma pojat! Poitsulit! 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 Joo. Paita on vähän märkä. Mutta ei se haittaa. Ei. Mulla meni vähän. No ei se haittaa. Et pystytte tästä. Hei, miksi tää menee niin täysillä aina? Voi. Sitten olen kaipaa. Miksi tää fuukko? Tästä vai vähän kurki, kuten tässä. No, ei muuta sitten. Pitää vaan heittää. No niin, pitää sitten toinen. Oho. Meni vähän. Oho. Tähän pullon vähän heitin. Siitä meni vähän kyllä. Meni. No, nyt vähän korsin. Aiku vaan jatkaa.